Terve! Tänään vähän katsellaan, kun tämmönen videoraita muunnetaan tähän uskoon. Okei, mutta ennen kuin lähdetään liikkeelle, niin tää on Red-kameran materiaalia tämä. Ja mä en itse asiassa tiedä, että kuka tähän loppujen lopuksi omaa oikeudet, mutta kun tää on julkisessa jaossa, niin kai tällä nyt saa harjoitella. Ja tää on oikein hyvää harjoittelua. Saa tehdä värikäsittelyä tämmöiselle oikealle Red-materiaalille. En tiedä, onko tää RAW-materiaalia vai onko tää pakattua vai mitä tää on. Mutta kumminkin mä löysin sen tämmöiseltä sivustolta. Täällä on muutama esimerkki ja nämä saa käydä lataamassa täältä ja näihin saa värikäsittelyhommaa harjoitella. Sitten semmonen kuriositeetti ikään kuin, eli ainakin tähän Final Cut Pro editoriin tarvii tämmösen Red downloaderin, että saat tämän Redin tämän videomateriaalin ladattua siihen. Jos tätä ei ole, niin se ei tunnista niitä fileksiä sieltä, että niitä on turha sitten koittaa. Muista editorista en tiedä, te tiedätte kun käytätte niitä, mutta ainakin Final Cutiin tarvii. Ja jos tarvii teidän omiin editoreihin, niin te tiedätte sitten mistä ladata. Googlatkaa, että Red Downloader ja sitten tai sitten menkää suoraan tänne Redin sivulle ja mä jätän linkin tuohon alas. Mä jätän tästä ja mä jätän tuosta toisesta sivusta ja sillain. Ja sitten mä latasin tähän tämmösen USVA-efektin tähän päälle. Footage Createista täältä. Mä jätän tästäkin linkin. Täältä saa käydä lataamassa ilmoitteeksi tavaraa. Plus täältä saa myös ostaa tavaraa. Ja täällä on sitten kaikenlaista, mutta se siitä. Nytten lähdetään sitten liikkeelle, eli mä paan tämä tänne alas tähän näin ja sitten niin kuin aina, niin mä paan tuon valkotasapainon kohdalleen. Eli balance color. Ja täältä otetaan white balance ja klikataan tuossa. Pam! Okei, se heti muuttuu. Elikkä ennen jälkeen. No niin, nyt se on kohdallaan. Ja sitten lähdetään tekemään näitä värivirityksiä. Elikkä mä haluaisin, kun tää on vähän tämmönen sumunen kuva ja tälleen tehdään semmonen industrial looking juttu. Elikkä niin, ja tää on muuten 24p sitten, että tää ei ole 25p vaan 24p. Elikkä mennään nyt värikäsittelyyn ja sieltä valitaan, mä valitten sitten tämän kurvihurvi käsittelyjutun. Ja lähdetään sinisistä, kun mä haluan pikkusen enemmän sinisempää tänne. Sinistä tuonne mustiin ja sitten sinistä tuonne highlightteihin. Okei, alkaa näyttää ihan hyvältä. Sitten vedetään valotusta reippaasti alaspäin. Tuon ei tarvi mustia ihan paljon. Sitten vedetään highlightteja alaspäin kanssa rankasti. Sitten ihan pikkusen vihreitä midtonesia. Katsotaanpa, tuo menee violetimpaan suuntaan ja tuo menee sellainen kylmempään suuntaan. Ei ihan noin paljon, aivan vähän. Tuossa on hyvä. Pikkusen. Okei. Pannaanpa tämä sumukuva nytten heti tähän. Tai hetkinen, kun se on videomateriaalia, niin pannaan se kokonaan tähän.
Ja natsataan tuo mitta, okei. Niin, ja se pitää sitten vielä kun tässä on nämä laajakuvapalakit, meidän pitää tämä pienentää näin. Done. Okei. Ja katsotaanpa nyt tän sumun kanssa ja Okei, on se jo parempi. Ehdottomasti. Otetaanpa sitten saturaatiokurvit täältä ja hetkinen. Luma sat. Elikkä eikö luma, anteeksi, joo. Elikkä tehdäänpä tuohon piste ja katsotaan minkälaisen äijääksen se tekee, jos nostaa ihan pikkusen sinisiä, okei. Nostaako sitten jos pannaan hue ja nostaa sieltä kans. Se menee vihreämmäksi. Se meni pikkusen sinisemmäksi, okei. Ja pannaan pikkusen tommosta. Ei se ole liian punainen. Ihan vähän sen nostellaan tosta noin, okei. Katsotaan. Katsotaanpa muuten mittareita, ettei ammuta yli missään vaiheessa. Ei ole mitään hätää. Katsotaan vielä RGB-paraatia. Ei mitään hätää. Varaa nostaa vaikka kuin paljon. Eli tässä se nähdään tämä raw-materiaali etu, että siihen kärsii nostaa tätä arvoa aika paljon, pistää aivan niin kuin valokuvissakin. Että kun se on ihan raaka versio, niin siihen kärsii laittaa vaikka ja mitä, mutta kun se on JPG, niin sinäpä ettei sille paljon mitään. Luetaan tuo. Ja vielä tummemmaksi mä haluan lisää. Mennään tuonne takaisin ja pannaan eikö hetkinen tätä nostetaan vähän saturaatiota ihan pikkusen noin. Ja sitten otetaan uusi kurvit tämmönen color curves. Onko tässä sitten lumaa sat. Katsotaanpa minkälaisen äijäyksen tämä tekee. Tää muuten tekee hyvää efektiä. Tuossa menee liian siniseksi. Tuo alkaa olla jo vähän semmonen maalauksen oloinen tämä. Eikö? Pannaan vähän alaspäin. Se menee liikaa. Nollataan. Katsotaan, jos pannaan midtonesia alaspäin. Keskeltä puutetaan. Jos ei tiedä oikein, että mitä tekee tosiaan, niin tämä on paras keino, että vei vaan näitä nappuloita ees taas ja katsoo, että mitä tapahtuu. Sitten kun ne alkaa pikkuhiljaa menee selkärankaan, niin
Niillä pystyy kattokaa, nostaa tuolta noita, zoomataanpa tuonne. Täältä jos katsotte näitä oransseja. Aika lennosta muuttaapi. Elikkä lumaa, ei pitää ottaa uusi. Otetaan color curvit tuosta ja nyt mä haluan tummemmaksi tätä tosi. Näin. Okei. Ja nyt tästä sumusta vaihdetaan blend mode vaihdetaan. No meidän pitää kokeilla vähän, minkälaisia tulee. Kokeillaanpa pinlightia. Okei. Kokeillaan hartmixia. Okei, vielä tummemmaksi. En mä oikein tummaa halua tommosen lighten. Se näkyy liian hyvin, katsotaanpa. Liian too obvious, niin kuin Lontooksi sanotaan. Color dodge. Näkyykö se ollenkaan nyt? Hyvin heikosti. Pikkusen vahvemmin. Tämmöstä tää on. Ei ole koskaan kohdalla. Linear light. Katsotaanpa. Okei, mutta nyt joudutaan sitten nostamaan hieman valotusta tästä. No ei se mitään, nostetaan valotusta tästä. Elikkä pikkusen tuonne ja highlightteja nostetaan ylöspäin. Näin. Sitten mennään takaisin tänne ja pannaan tämä päälle. Okei, nyt se alkaa olla linear light. Kokeillaan vielä eri vaihtoehtoja. Olisiko... Ei tee mitään näillä. Ei ole liian valoisa. Ei näy mitään. Nytpä alkas olemaan. Joo. Tämäpä ei tämän kummempi ratkaisu ollut. Näin. Elikkä nyt mentiin tästä tähän. Ei paha, Tietenkin tää olisi voinut tehdä erilaiseksikin, mutta mä haluan tehdä vähän tämmöisen ilmeen, koska tää nyt antaa tämmöisen synkän suurkaupungin kuvaa ja tälleen näin. Mutta ei siinä mitään, käykää latailla ja harjoitelkaa ja sillä ja katsellaan myöhemmin. Se on moro.